Seuraa johtaja. Toivo, kuule. Viimeiset kahvillirut. Äiti vähän lämmittää. Se on vähän kylmentynyt. Morjesta, morjes. Ruuhkis tässä huomenta. Keskiviikko eli pikkulauantai. Kello on 8. Mä kävin viemässä Lassin kouluun. Hän toivoi autokyytiä. Mä olen nyt tosiaan kotona tänään vielä, kun Toivo tuli kipeäksi. Nousi korkea kuume sunnuntaina myöhään illalla. Tuli ihan puskista. Jätkä oli tuli kuuma. No ei muuta kuin lääkettä nopeasti hänelle. Ja sitten jatkettiin unia aamulla. Annoin ensimmäisenä lääkkeen, kun hän oli edelleenkin tuli kuuma. Mittasin kuumeen vähän lääkkeen annoin jälkeen, niin 3,5 ehti mittari nousta. Odota hetki. Ilmoitin töihin, että poika on kipeä. Mutta nyt hän alkaa olla taas virkeä. Ja eilen aamulla sai viimeksi lääkkeen. Ja illalla ei ollut kuumetta. Meillä meni toi kuumemittarikin rikki. Et sitä ei ole voinut nyt käyttää. Mutta ihan tällään niin kuin käsikopelolla, mitä tunnustelen, niin illalla ei ollut kuumetta. Eli nyt on sitten eka kuumeeton päivä. Joten huomenna aamulla vien Päikkyyn ja menen töihin. Harmittaa ihan sikana, että tuli tämmönen nysä työviikko. Jos mä nyt ihan rehellinen oon, niin kyllä se niinku töissä jotenkin tällä hetkellä ainakin tuntuu jotenkin mukavammalta olla töissä. Ja että poika on päiväkodissa, niin siellä jotenkin tuntee olonsa niin merkitykselliseksi, kun saa aikaiseksi paljon. Ja en mä tiedä. Toivo on vähän ehkä haastavassa iässä, niin se on ehkä... Se tarvii niin paljon virikkeitä, kaikkea tekemistä. Ja se vaatii mut huomioon niin paljon, että nämä päivät on aika hektisiä. Töissä saa kuitenkin edes sen vartin kahvitauon pitää rauhassa. Nytkin mä otin kahvia, mutta eihän tästä nyt varmaan tule yhtään mitään. Niin. Joo. Ja tässä mä esittelen teille mun upeat ruusut. Oi, kattokaa noita värejä. Toivo! Ota se irti. Kaatuu äitin maljakko. Ota irti. Oi. Niin nämä värit. Noin. Kattokaa kuinka kauniita. Siis mun ihana ystävä, kenen kanssa me ei olla nähty pitkään aikaan, varmaan muutamaan vuoteen niin kuin näissä merkeissä, että kahvitellaan ja höpötellään, niin hän kävi sunnuntaina ja juteltiin pari tuntia. Sitten kahvittelun lomassa jo hän toi mulle ruusuja ja suklaalevyn, ja suklaalevy on totta kai syöty jo pois, niin noi piristi niin paljon. Todella kauniita ruusuja. Kiitos hänelle. Jos tiedät kyllä, kuka katselet mun videoita, niin kiitos! Ja puhutaan siis naispuoleisesta ystävästä. Ei miehestä, nainen. Pieni tämmönen huomio tähän väliin. Joo, mä laitan ihan just. Tässä välissä pikku information pläjäys. Mä sain ton ensi viikolle ton ekan pistosajan. Kävin eilen apteekissa pyytämässä, että tilaavat sen ensimmäisen pistoksen. Ja niitä mä saan sitten aina yhden kerrallansa.
Eli mun täytyy sitten ensi viikolla mennä taas tilaamaan seuraavan viikon annos ja niin edespäin, kun ne on alkuun viikon välein. Eli tosiaan mä menen sinne neurologian poliklinikalle ja siellä hoitaja sitten opastaa mua, miten tää pistos laitetaan. Vähän se nyt tässä jännittelee. Ja nyt olisi tosi tärkeää, että mulle ei tuu mitään tautia, eli mulle ei saa olla mitään oireita eikä mitään pöpöä kehossa, jotta mä sen pistoksen voin ottaa. Et jos mä tuun kipeäksi, niin sitten joudumme sitä ekaa hommelia siirtämään. Näin on näppylät. Mutta pidetään nyt peukkuja pystyssä, että en saisi mitään. Nyt on nimittäin liikenteessä tosi paljon kaikkea valitettavasti. Ja sitten on vielä tämä aika lailla ruuhkautunut pikkujoulukausi käynnissä. Niin ihmisiä on paljon liikenteessä ja sitten on tämmöisiä ihmisiä, jotka ei osaa pysyä poissa. Vaikka heillä olisi oireita ja vaikka he olisivat kipeitä, niin sittenhän ne kaikki taudit leviää. Onpas nää nyt jotenkin märkiä. Sitten täytyisi laittaa nämä likaiset astiat. Tyhjennä ja täytä ja tyhjennä ja täytä. Luojan kiitos, on tiskikone ja nykyaika. Mä sain muuten kaverit pattereita, niin mä laitan hetken päästä ton koristetakan päälle. Sytytän tulen sinne. Joo, näin tehdään. Nämä rajamaat voivat toimia. No, ilman muuta. Tähän tästä kannattaa lähtöisesti pyrkiä tekemään EU-tason kysymys, koska puhutaan myös EU-ulkorajoista. Ja tämä ei ensimmäinen kerta, kun näitä ilmiöitä nähdään EU-maissa. Tässä on nimenomaan nämä Puolan esimerkiksi, Baltiamanin esimerkiksi tietysti. On Toivo. Kysymys, että on se, että tässä sulla on hieno autojono. Se on tosi hienoa. Tosi hienoa. Sä oot taitava. Oho, väärä suunta. Aisko lataa mulle koristetakka? Ei, kumpaan suuntaan? Tälle suuntaan. Niin, sä oot niin kiinnostunut näistä työkaluista. Sitten laitetaan patterittavan remonttireiska ruuhkainkerin opasvideo, takka tulee. Hemmetti. Takka tulen sytyttämiseen, näin näppärästi se käy. Niin, jos mä saisin tän saamarin patterin täältä paketista pois. Noin. Eli 3 patteria. Odotas, Toivo. Äiti ei näe. Odota. Eli mikä on plussa? Tossa. Plussa. Siitä. Odota. Plussa. Ja. Plussa. Tadaa! Sitten, ennen kuin laitetaan ruuvi kiinni, niin testataan, että toimiiko se. Katotaas. Mistä tää menee päälle? Tuolta. Kattokaa! Kauhea ääni. Mä sain sen päälle! Jee! Hyvä ruuhkis! Sitten laitetaan ruuvi takaisin.
Nyt vaihdetaan kuvakulmaa pieni hetki. Näette takkatulen. Tadaa! Kauheeta ääntä se pitää. Se on niinku joku... Se on niinku joku... moottori. Ihan hassu ääntä pitää. On se hieno. Okei, jos rehellisiä ollaan, niin kyllä mä haaveilen semmosesta... Tiedättekö semmosesta... tän korkusesta... levusesta, semmosesta niinku aidon näköisestä takasta täällä vuokrakämpässä. Niin semmosesta mä haaveilen, mutta ne on tosi kalliita, niin se jää haaveeksi. Että tämän mä oon ostanut Tokmannilta joskus jollain varmaan 15 eurolla. Niin tota, näillä mennään. Mut kyllä semmonen iso koristetakka, se olisi tosi upean näköinen. Kun täällähän ei mitään tulisijaa oo, kun tää on tää tämmönen ihme kämppä. Niin tota, kyllä siinä on vaan tunnelma, kun tulee sitä liekkiä, niin se on tosi kauniin näköistä. No, mut näillä mennään. Se on semmonen pieni. Sitten jouluna varmaan, mä en tiedä, toi pitää toi jotenkin tosi kovaa meteliä. Se mua niinku hirveä tommonen surina. Kuuletteks te? Toi voi hiljaa. Toi kuulostaa siltä, kun kesällä, kun tuo alkaa joku leikkaamaan tietysti nurmikkoa ruohonleikkoilla. Toi kuulostaa ihan samalta. Mun tuli vähän niinku hiki. Nyt ei oo ehkä niin... Oho! Mulla on täällä paidan sisällä muovipussi. Nyt ei oo ehkä niin hyvä olo kuin vois olla. Mä otin taas tommosen ihme... imurointispurtin. Sit kun ei osaa ottaa sillai... niinku, tietteks, rauhallisemmin, niin... se kostautuu sillä, että kohta on tosi huono. No, mut kello on 10:30, niin mä menen laittaa nyt toivon nukkuu päikkäreitä. Ja mun on pakko nukkua itsekin, koska en mä muuten jaksa näitä päiviä kahlata läpi. Ja huomenna kuitenkin töihin, niin joo, pakko se on mennä nukkuu mukaan hetkeksi. Mut siis huhu, nyt on niinku... Nyt on energia pois. Imuroitui ja pesin vessan ja pyykit täytyy vielä ripustaa ja sitten poika nukkuu. Palataan asiaan sitten, kun me ollaan nukittu päikkärit. Niin, se on sun mersu. Mut hei. Tässä välissä, kun poika syö vielä, ennen kuin mennään päikyille. Ei se ollutkaan mitään vettä. Ennen kuin mennään päikyille, mä näytän teille. Mun rakas ihana esikoinen, kun mä kysyin häneltä, että onko sulla pinkkiä luoviväriä ja pinkkiä jotain huulipunaa tai kiiltoa tai jotain. Niin hän kävi tuomas mulle. Tässä on yksi tämmönen paletti. Tässä on toinen, missä on hyviä pinkin ja liila ja tommosia sävyjä. Sitten hän oli tuonut kaksi tämmöstä huuliväriä. Mä voin paljastaa teille, että tosiaan pitäisi mennä Erika Wigmanin keikalle viikonloppuna. Ja mä haluan oikein niin kun räväyttää.
mä ajattelin, että nyt on sen aika, niin mä voisin tehdä semmosen, missä on tumma ja pinkki, eli semmosen, ei se haittaa, luomimeikin ja sitten tätä väriä huuliin, joko tää tai sitten toi huuli kiilto, katsotaan jompikumpi. Ja sit mulla on yksi semmonen vaaleanpunainen toppi, niin mä laitan varmaan sen ja sit semmoset korvikset, missä on mustaa jo. Joo, mä otan sen pois. Mustaa ja pinkkiä. Eli mä oon ihan Erika Wiikman fani nykyään. Hän on upea lady, niin mä malta odottaa. Kello on käynyt. Kello on 1:30. Mä saan Lassin kotiin. Hän käveli reippaasti koulusta kotiin. Nyt meillä on tämmönen pieni suklaahetki. Nimittäin ystäväni toi tämmöstä vihreä kuula Fazerin suklaata. Ja mä oon nyt jostain syystä ihastunut tähän. Tää on oikeesti aika jees. Mä en tykkää siis vihreistä kuulista niin kuin pelkästään, mutta tää suklaalevynä niin jotenkin nyt menee. Jos sä et tykkää vihreä kuulista, niin miten mä voit tykkää vihreä? En mä tiiä. Tää on erilaista. Mutta no siis ei ole. Se on sama. Umpa. On tää erilaista. Mitä vaan? Ja yllätys, kun rupes folio rapisemaan, niin jätkät tuli niin heti perä. Mutta nyt. Voin vannoa käsi sydämellä, että hän on huomenna päiväkotikuntoinen. Että sinne vaan. Sinne vaan kuulkaa muitten kanssa ja tätä itse. Tätä itse, vai mitä mä sanon, noin semmoista. Hei, vähän tilannepäivitystä. Mm. Joo, wow, hienosti. Hienosti. Mun selkä naksahti. Wow. Äiti puhuu nyt hetken. Toi jätkä oikeesti vie multa mielenterveyden. Mä haluan töihin. Mä niinku en malta odottaa huomista. Mä haluan päästä töihin. Se on ihanaa. Niin, tuli vaan mieleen, että se Tinderin homma, kun mä puhuin sit aikaisemmin, niin tosiaan mä maksoin siitä sen pienen summan, millä saa sen paremman jutun. Niin se jakso on nyt päättynyt ja mä poistin tossa viime viikolla sen. Estin sen maksuhomman. Eli maksu ei enää mene, koska en mä nyt halua siitä maksaa. Eli siellä nyt sitten meni, en mä ehtinyt sitä käyttää oikeastaan, niin kuin voisi sanoa, että periaatteessa juuri ollenkaan. Eli se homma niin kuin tuli ja meni. Eli antaa olla. En jaksaisi miettiä nyt tollasta, koska tässä on nyt kaikkea kivaa tulos kuitenkin, kaikkea menoa ja sitten joulu. Joulu on se, mikä vie niin kuin ajatuksia, että nyt täytysaika. Lailla nyt niin kuin löytää lasten lahjat. Mä oon käynyt eri nettisivuja läpi ja mä en ole oikeasti löytänyt vielä mitään. Mitään, niin kuin, mitä mä voisin noille jätkille varsinkaan ostaa. Tyttärelle mulla on aika selkeät kuviot joo, mutta nää pojat kun luoja. Mulla ei niinku hajuakaan, että mitä. Mä en tii. Niin ja auto pitää katsastaa, se on nyt ready, eli mä vien sen katsastukseen tällä viikolla. Tai viimeistään ensi viikolla. Katsotaan millään mä jaksan. Niin, no ei tässä nyt ole aikaa, kun viimeiseen päivään asti. Hyvä minä. Orka. No, mutta vien sitten, kun vien, jos ja kun jaksan. Koska mä lopetan tämän videon nyt tähän, nimittäin mun tytär tulee käymään. Kahvitellaan, jutellaan sun muuta. Pieni hetki, Lassi. Niin mä lopetan tämän videon tähän, koska kello on kumminkin jo 3:30. Niin sit sen jälkeen täytyy ruveta johonkin ruoanlaittopuuhin ja tiettäks kaikkea tämmöstä muuta hässäkkää. Niin loppupäivä menee siinä. Joo, näin me tehdään.
Eli kiitos kun mukana tällä videolla. Ei vielä. Me nähdään taas seuraavassa videossa ja mä nyt yritän kuvata tosiaan, vaikka sitä kun mä valmistaudun pikkujouluihin mä en ota kameraa mukaan, koska en ota. Ja sitten tarkoitus olisi kuvailla lauantaina, niin päästä näkee pättiä siskon koirista. He on niin sulosia, Elmo ja Alma. Niin siellä olisi tarkoitus kuvailla. Koska mennään aamulle. Ja siäkin voisi yrittää kuvailla, kun... Koska mennään aamulle. Et millaisen tyyli mä teen. Koska mennään. Ei vielä. Mennään joku päivä. No niin, mutta joo. Me nähdään seuraavassa videossa taas. Moikka!